Kiitos Matti. Mennään pelaajiin ja Harri voi ottaa sitä ekana mikkiin. Ja Harri, sä edustat tässä porukassa ehkä nuoruutta ja kokemattomuutta, vaikka sulla sitäkin on. Että oot ollut edustuksen mukana ja tullut todella vahvasti sisään siihen jo. Tuossa luin jonkin verran raporttia, niin tuossa mainittiin monessa, että oot talvikaudella ollut KPV parhaita pelaajia, ellei jopa paras monen mielestä. Mikä oma fiilis on menneestä talvesta ja tuosta Suomen Cup-kokemuksesta? No ihan hyvin on mennyt kyllä, että, mutta voisi paremminkin mennä, että aina voi parantaa. Ja. Ihan tyytyväinen on tähän mennessä. Minkälainen tuo Suomen Cup, että sillä kaadettiin Jaroa ja IFK:ta vastaan taisteltiin jatkoalle loistavasti, niin oliko siisti kokemus pelata liigajätkeä vastaan ja isoja pelimiehen vastaan? Joo, olihan se ihan siistiä, mutta olisi kyllä halunnut vielä pitemmällekin mennä, että olisi pitänyt HIFK:n voittaa. Kyllä. Ja nyt on tullut, kun vertaa pariin viime vuoteen, kun olet ollut sinne mukana myös, niin on tullut nimenomaan sitä kokemusta. Davda Paa, Matthei Mendi, Patrik Pyyskä tai Aki Sipilä, että siellä on useita pelaajia, jotka on pelannut korkeammalla tasolla, niin mikä merkitys sillä on, että tämmöisen kokeneita pelaajia on tullut sen teidän nuorten vierelle ja rinnalle taistelemaan? Totta kai sillä on iso merkitys, että nehän opettaa meitä nuoria pelaajia, auttaa kehittyä ja niitä avulla me kehitytään ja mennään eteenpäin joukkueen ja yksilöin. Kyllä. Moni KPV-henkinen ihminen tuntee sut, Harri, on nähnyt sun pelaava, mutta kerro vielä, minkä tyylinen pelaaja sä oot ja mitä tavoitteita sulla on ensi kaudella, henkilökohtaisia ja joukkueen tavoitteita, tässä nyt on tullut selväksi varmaan. No ite mä menen treeni kerrallaan ja sitä kautta sitten paremmaksi pelaajaksi, että päivä kerrallaan vaan. Yes. Joka treeni täysille. Ja. Kyllä. Kiitos Harri. Annetaan Patulle siihen mikki. Ja Patu, talvikausi on nyt virallisesti ohi. Ja onko tää kevät suomalaisen futaarin parasta aikaa, kun sarja lähtee käyntiin ja pääsee pelaamaan tosipelejä? No joo, onhan se niin, että kyllä mä oon varsinkin ottanut tää pelaamista. Että, mulla on ollut aika vaikea tässä pari vuotta ja ollut kaiken maailman seurajuttuja ja tälleen. Ja nyt mulla on se seura ja mä pääsen pelaamaan, niin se on mulle kaikista parasta. Että kyllä tää on, tää on hieno juttu ja nyt varsinkin KPV satsaa ja tälleen ja pyritään nousemaan, niin tää on tosi hieno. Kyllä. 2010 pelasit viimeksi ykkösdivaaria KPV-paidassa ja sen jälkeen yli 100 matsia Veikkausliigassa, Jarossa ja IFK Maarihaminassa. Miten nämä vuodet on kehittänyt sua? Miten sä erot siitä Patrikista nyt? Missä sä oot kehittynyt ja minkälainen pelaaja sä oot nykyään? No toi on vaikea kysymys silleen, totta kai kokemusta on tullut ja tullut vähän vanhemmaksikin, mutta kyllä sitä joka osa-alueella kehittyy. Ehkä musta on tullut vähän rauhallisempi, että ennen mä olin sellainen, joka vähän säntäili sinne sun tänne. Mä oon aika rauhallinen ja tietysti se, miten mä puhun ja sanon ja on siellä kentällä, se on sitten eri asia, mutta pallon kanssa ja tälleen. Tuo on vähän vaikea kysymys, että ehkä valmentajat näkee sen paremmin ja kyllä mä nyt toivon, että mä olisin jossain ainakin kehittynyt. Kyllä varmasti. Monia kiinnosti, kun sä tulit ja paljon keskusteltiin, niin moni oli aika varma, että sulla oli ollut kysyntää vielä Veikkausliigasta ja korkeimmilta sarjatasolta ja varmasti myös oli näin, mutta oliko se minkälainen, kuinka helppo päätös tulla takaisin Kokkolaan ja pelaamaan pari sarjatasoa alemmas? No ensinnäkään mä en halunnut pelata Veikkausliigaa enää. Se oli niinku sellainen, että musta tuntui, että mä olin nähnyt jo sen kaiken ja samat stadionit ja pelaajat ja tuomarit ja kaikki. Mä halusin ensinnäkin saa sellaisen valmentajan, joka osaisi opettaa mulle jotain. Musta tuntui, että mä kehityn ja mä haluaisin pelata parempia pelaajia vastaan. Ja mä pyörin tuolla ympäri Pohjoismaita ja sun muita. Ja en ollut vaan tarpeeksi hyvä. Kyllä sillä on aina joku syy, minkä takia mä pelaan KPV:ssä tai on tullut niinku alemmas. Mutta mun mielestä tää on hieno juttu, että mä oon päässyt tänne ja nyt KPV satsaa. Ja
mä teen kaikki niin, että mä pääsin vielä täältä eteenpäin. Kyllä, ja vähän vastasit tuohon seuraavaan kysymykseen. Varmaan just tällä KPV-satsauksella ja sillä, että ne hankittiin muitakin hyviä pelaajia, niin varmaan ollut iso merkitys myös siihen päätökseen, mikä helpotti sitä palaamista tänne. No, olihan tämä niinku tosi vaikea mulle, koska jos oikein rehellisiä ollaan, niin tulee semmoinen fiilis, että on vähän niinku, tai että ei ole ihan päässyt niinku eteenpäin uralla. Mutta kyllä se niinku auttoi, että Sipilä ja Davda ja nämä tuli takaisin. Et sanotaanko, että jos oltaisiin palattu samalla joukkueella viime vuonna, niin tuskin olisin tullut. Mutta kyllä mä niinku tulin tänne nyt vaan nousemaan ja pyrkimään eteenpäin. Ja varmasti sen samalla niin haluat myös vie KPV:tä sinne, mihin se kuuluu, eli korkeimmille sarjatasoille ja vähän nostaa kokkolaista jalkapallokulttuuria ja muuta. Joo, kyllä se näin on, että en mä oikein ymmärrä, miten voi edes pelata kakkosivaria. Et hyviä jätkiä tulee koko ajan, mutta ollaan menty kakkoseen, mutta nyt pyritään nousemaan niin aika niin korkealle kuin mahdollista, mutta otetaan nyt yksi peli kerralla. Joo. Sama Nikolta kysyy jo, mutta kumminkin tuo kakkonen, niin se ei ole kumminkaan enää ihan puuhastelusarja. Teillä on aika kova lohko ja esimerkiksi Etelä-Suomessa Honka, niin siellä on ihan maajoukkueen statuksen pelaajia tänä vuonna. Et varmaan kumminkin se vähän motivoi, että on myös muitakin kovia pelimiehiä tässä sarjassa ja kovia joukkueita. Joo, totta kai. Siis varmasti on hyviä pelaajia, kun on sarja täynnä, mutta niin kuin Espoossa nyt on Porokaraa ja Wexströmiä ja Perovuota ja sun muita tullut. Ja mitä mä oon nyt kuullut, mitä Nikokaan ei tiennyt, että SJK:lla ja Suomena on Matroneja ja Lähdettä ja näitä. Kyllä siellä niinku hyviä pelaajia on. Totta kai siis mullehan haastavinta, että mun pitäisi pyrkiä olemaan niin hyvää mahdollista joka pelissä. Se on niinku mun juttu, että mä en jaksa ruveta katsoa, ketä on vastassa. Kyllä. Vastasit jo vähän tuohon seuraavaan. Huomenna tosiaan Kerhonolla 7. Ja siellä jäi viikonloppuna sullekin tuttuja pelaajia, Matroneja, Tahvonen ja muita, niin ilman minuutteja, että varmaan huomannakin voi olla kova päivä tiedossa. Kyllä joo, jalkapallo on vähän vaikea peli, että siinä täytyy 90 minuuttia pelata, ihan sama ketään vastassa. Kyllä se on vaikea peli ja musta tuntuu, että kaikki pitää meitä ennakkosuosikkina tälleen, että varmaan peruuttaa näin ja se tekee meidän pelistä aina vaikeamman. Mieluiten mä lähtisin alta vastaan näin joka peli, että niin kuin mulla on näytetty, että Jaro ja Hifkiä vastaan, niin mulla pelataan aika hyvin kovia joukkoja vastaan. Jes. Sä oot kumminkin vielä nuori pelaaja ja varmaan niin kuin täältäkin tähtänyt kestää uutta nostetta, niin mitä tavoitteita sulla on, niin jos miettii sun omaa uraa tulevia vuosia varten, vai meneekö sä vielä reeniä peli kerrallaan, että mieti pidemmälle? No en mä nyt hirveen nuori enää ole. Tämä on ainakaan tunnu siltä, että sitten kun on 16-15, sitten on nuori, mutta kyllä mulla on niin kuin tarkoitus lähteä niin nopeasti kuin mahdollista pois. Ei se ole niin kuin, että mä pelaisin vuosi kerrallaan, mutta sit lähdetään kun lähdetään, että mä ainakin pyrin joka reenissä ja pelissä antaa kaikkeni ja sit katsotaan mitä tulee. Jes, loppuun vielä, niin sä kirjoitti sun nimen YouTubeen, niin sieltä tulee ekana ihan hieno videopätkä vuodelta 2012, tiedätkö mikä pätkä on kyseessä? Joo, se on se on itse asiassa jännä, kun mä en paljon maaleja tee, ja sitten kun mä tein, niin mä tein yleensä aika hieno maali. Ja se oli vielä se, että se oli entistä seuraa vastaan. No mä nyt sitten otin paidan pois ja juoksin koko kentän läpi ilman paitaa. Ja se mitä mä kuulin jälkeenpäin, niin Eremenko sanoi, että käykää nyt joku vetää sitä turpaa tai jotain. Siinä on omat tarinansa. Mutta se oli ihan hieno maali. Kyllä se oli ihan hieno maali, joo. Kyllä. No, miten ensi kaudella, niin jos tulee paikka kokeilla sieltä vähän kauempaa, niin kokeillaanko ja lähteekö paita, jos onnistuu? Kyllä mä kokeilen. Kyllä. Hees, kiitos Patu. Ja annetaan mikki vielä siihen Matthei Mendille. Welcome Matthei here. Nice to meet you. First, how does it feel to be finally in Kokkola City? I relive. Actually, definitely, it has been a real up and down coming here, but finally I'm here and I'm thankful. It's good to be here. Yes, thanks. Tell us in your own words, what type of player are you? I'm a player with a heart.
because I believe in everything you do, you have to be committed. You have to be willing to do whatever it takes to get the results done. And it's only a player or a person with a heart, a big heart, who is willing to do whatever it takes, whatever is required to make sure the job is done. So I'm a player with a heart. Yes, thanks. And you know Finnish football well, and you are played in Finland before. What are your expectations for the next season? Right now I have only one expectation. We're going to go to the first division. That is why I'm here, and I believe that we have the players that we need. I haven't been here. Today is my first day here, but I speak to my friends, I speak to the coach. I know that we have everything we need to make sure we get to the first division. So that is the only expectation that we have. Okay, thank you. Ja ruvetaan virallista osuutta päättämään tähän. Huomenna kausi alkaa 18.30 Santahaassa. Kaikki tervetulleita paikalla ja pysykää KPV-TV kuulolla ja näköyhteydessä, että ollaan kehittelemässä uusia systeemejä ja vähän uutta kuvaa. Ja tosiaan huomenna kello 18.30 kaikki paikalle Santahakaan. Kiitos.